Näkymättömyys on kiehtonut ihmisiä jo satojen vuosien ajan. Viime aikoina sitä on esitetty science fictionissa, muun muassa Star Trekin Klingonin avaruusaluksilla. Ja näkymättömyysviittoa on käytetty myös Harry Potter-kirjoissa ja elokuvissa. Vuonna 2006 esitettiin vakavasti otettavia tieteellisiä ehdotuksia näkymättömyysviittojen rakentamiseksi. Ja ensimmäiset ehdotukset tulivat matemaatikoilta. Et eräs matemaattinen yhtälö, jota tässä tilanteessa voidaan käyttää mallina, on... Se, että se voisi antaa jotain yksinkertaisempaa mallia kuin tämä. Yksinkertaisempi malli olisi Helmholtz-yhtälö, joka voidaan kirjoittaa. Näin. Näkyykö tästä yhtälöstä jollakin tavalla se, että minkä takia tämä Harry Potterin viitta kävi liian pieneksi, kun Harry Potter kasvoi? Tällä yhtälöllä on tietty skaalausominaisuus. Jos viitan kokoa skaalataan tietyllä vakiolla, niin silloin vakio tulisi ilmenemään täällä taajuudessa. Eli sama viitta ei käy, suurempi viitta ei käy samalla taajuuksilla. Itse asiassa mä luulen, että näitä näkymättömyysviittoja on jo käytössä. Mulla on kummallinen ongelma. Kaikki mun kynät mun työhuoneesta katoaa ja tilalle joku tuo tyhjiä kahvikuppeja.